Viime videolla mä suunnittelin, että mitä mä tarvitsen sinne kasvihuoneeseen. Tässä on nyt muutamia hankintoja, mitä mä ainakin tarvitsen sinne. Ja sitten mun piti suunnitella sinne vielä sisälle hyllyjä ja vähän niin kuin sitä järjestystä. Mutta nyt mulla on parsakaalit kasvanut sen verran, että mun pitää laittaa ne isompiin ruukkuihin. Samoin kurkut ja tomaatit. Moneskohan päivä nyt on? Onks nyt on 12? 12.4. Mulla onkin ollut näissä aikaisemmat kasvit ja mä en oo näitä pessyt sen jälkeen, niin mä käyn vielä kunnolla pesemässä nämä, koska aina pitää istuttaa puhtaisiin ruukkuihin, niin mä käyn vielä pesemässä nämä ennen kuin mä aloitan. Nämä kurkut on kasvanut tämän kokoisiksi. Nyt ne on aika siirtää vähän noihin isompiin ennen sitten lopullista paikkaa. Aina ennen siirtoa mä kastelen nää hyvin, niin se pysyy paremmin tällai kasassa tää muuta möykky, niin mä saan sen helpommin sitten siirrettyä. Sitten tässä mulla on 2 tomaattia samassa ruukussa, niin nämä mä laitan kans nyt sitten isompiin ruukkuihin. Se on jännä, vaikka nämä on vielä näin pieniä nämä kasvit, niin ne tuoksuu tosi vahvasti tomaatille. Niistä tulee heti se tuoksu. Tässä nytten on kurkku. Ja seuraavan kerran kun se muuttaa, niin se muuttaa kasvihuoneeseen ja se on sitten sen lopullinen paikka. Ja sitten samoin tomaatit, ne tulee sitten kasvihuoneeseen seuraavan kerran. Nyt mun pitäisi, mä laitoin noita brokkolia itämään, niitä tulikin aika paljon, niin mä siirrän osan näihin pieniin. Koska mulla ei vielä ole näitä isoja, mutta yhden mä laitan tämmöiseen isoon. Mä katson, että onko sillä kauheasti vaikutusta, jos se menee tommoseen isoon. Niin. Nyt mun pitää kirjoittaa ylös. Siirretty. Mä oon säästänyt aina, jos on ostettu jotain viinirypäleitä tai kirsikkatomaattia tai luumuja, niin näitä muovirasioita. Niin mä luulen, mä siirränkin noi brokkolit näihin. Mä saan 2 näihin mahtumaan. No jo niin pienet nämä mun saviruukut, että mä en laita nyt niihin. Mä laitan niitä. Mä siirrän tuosta. Se voi mennä tonne. Niin mä saan sitten tehtyä tämän päällä. Mä siirrän tähän niitä. Joo, tää onkin loistavampi vaihtoehto. Nää siemenet oli niin pieniä, että mä kylvin nää vähän turhan tiheesti, mutta mä yritän täältä varovasti erotella ne vahvimmat. Ja
tuhi näyttäisi aika vahvalta. Noin. Nyt on kylteissä nimet ja mun pitäisi käydä ostamassa lisää noita mustia muovisia ruukkuja, koska ne on aika hyviä siitä, että kun ei kauhean kauaa kuitenkaan niissä ole, niin ne säilyy pitkään vuodesta toiseen, samat ruukut käy ja ne pystyy pestä tosi kuumalla vedelläkin ja kestää vähän tiskiainettakin, niin ne saa hyvin puhtaaksi, koska mulla on tuolla tulossa piivitomaatteja ja paprikaa ja jonkun viikon kahden päästä mun pitää siirtää ne isompiin ruukkuihin. Niin voisin hakea lisää noita muovisia ruukkuja. Tästä se mitataan, kun tähän tulee se